88! Ja sit laitetaan Riku Autermies, joka pystyy aivan varmana 90 nolla pohjilla. Nyt Jirmaa ykkösen. Kakkonen ei löydy. Kolmoselle isolla savulla. Nyt pallo pyörii. Ja sitten täällä, missä tehtiin virhe viimeksi, ei löydy. Ei löydy Rikula nelonen ollenkaan. Viitosen löytää ja Kuutonen. Okay. No ei se mitään, Rikulle pisteet siitä. Varmasti aika kovat paineet oli. Riku viime vuoden MTS-sarjan kakkonen ja haluaa parantaa sitä. Joo, kyllä se tässä vaiheessa on viisaa varman päälle ottaa. Nyt vaan varmistelin ehkä napsun liikaa, että jäi tosiaan toi nelosklippi melko kauaksi ja kakkonen jäi kanssa vähän, mutta pisteet sieltä aivan varmasti saadaan ja nähdään sitten oletettavasti tuolla Kaaviossa vielä myös Autonen. Seuraavana miehenä Henri Saviaro, Idea Park, Seinäjoki, Freja Transport and Logistics. Viisi palvelutta, ilmastointitohtorit Oy, Riksite Oy, Backman Trummer, Härtman Kuriri, Countdown Drift Team löytyy ja Jeri Matias ja Antti mekanikkoina. Autereelle 66 pistettä ja Kaavio mennään ja sit pitää Riku jo alkaa taas syöttämään uudestaan. Mutta me laitetaan Henri Saviaro matkaan, katsotaan mitäkään Henrillä tavoitteita menee. Ei lähde Henri nostelemaan ykköseltä, yksi lippu, kakkonen ei löydy sinne aivan kolmosta. Ai, autokaa ihan täydellisesti pelaa. Nelonen ei löydy ollenkaan, jää todella sisälinjalle sen jälkeen. Oi, mitä meidän aika lähellä tuota metallista betoniporsasta. Metallinen betoniporsas. Olipa uusi nimike sille, mutta no, katsotaan, tuleeko Henrille joku piste. Ja Tuukka Tuomi, yhteistyökumppanit CLE Finland Oy, Kouraatio Oy, kuljetus E. Laurila, Seinä Goldrans, Pitkiskone H. Laurila ja löytyy Tuomi Motorsportti somesta. Jaha, kollegalle tuli kylmä. Siellä olisi ollut enää kaksi jäljellä, mutta totta kai sä voit aina alkaa tässä vaiheessa pukemaan, kun kolme miestä on vielä jäljellä. Saviaro 43 pistettä ja sitten otetaan Tuukka Tuomi toiseen lajitteluvetoon. Tuomaristo siellä jotain papereita vielä selvittelee. Tuukka kyselee, että hei, annetaan miestä jo ajaa. Ja näinhän me annamme Tuukka Tuomi toisen laitteluvetoon, katsotaan. Hieno flikki sinne lähtee. Betonista ollaan lähellä jo entryvaiheessa. Se ei ole toki vaatimus, mutta ei se huonokaan ole. Ykkönen, kakkonen löytyy. Ja kolmonen löytyy. Sitten mennään tänne vaikeeseen neloseen. Sieltä liimaa Tuukka Tuomi sen. Oi. Oli hienoa tekemistä. Mitä siinä, Timo, tapahtuu tuohon nelosen loppuun? Hei, se vaan lähti. Minun silmään näytti sille ihan kuin olisiko renkaasta jopa päässyt ihan pinta loppumaan, koska oli niin yhden äkkinen pyöräys tuohon. Näytti tosi hyvällä ja hyvällä kulmalla tuli. Joo. No voi perhana. Mutta siellä oli 81 pistettä alla, niin ei ole kyllä hätiä. No niin, ei hätää. Kaaviossa ollaan. Vili Ikonen seuraavana, Neste Pieksämäki Turun rakennus toimii Oy ylivoimalla, kuljetus Tarkiainen, Sailmet MTM Huolto, Jovitek Oy, DP Drift Team löytyy sosiaalisesta mediasta. Ikosen Vilillä Henri Haanpäänä, vanha kresta siellä alla, tai jos nyt ehkä ollaan tarkkoja, niin se taisi olla Henrin isän joukon auto, millä Henri sai ajaa sit välillä. Näin muistelisin taustatietoa, mutta katsotaan, kuinka Kuopion miehellä menee. Lauhtia on ykköselle, ja siellä ollaan betonilla, kakkonen aika lailla viivoja pitkin. Oi, kolmosta ennemmin pientä haparointia, mutta saa pidettyä pelin poikittain nelonen. Tulee nelonen, käsijärjestelmisiä nelosen kohtaan.
Vitoinen menee sisältä, ei se mittaa, se on ihan ok. Ja kuntoinen. Ei huono. Ei niin kuin Jorma sanois. Ei huono. Siellä kolmosklipille tullessa oli vähän hakemista, mutta se kolmosklippi löydettiin sieltä oikein valittua asiaa. Muuten ihan hyvä näköinen peto oli. Siellä on 41 alla, niin uskoisin, että parannusta tulossa. Risto Salmela seuraavana. Viivalle Miskalle nolla pohjilla. Miska otettiin tuolta line-upista varikolle, ei tiedetä vielä syytä. Mutta 35 vuotta Kokkolasta ja Kate Ykköset Oy ja Pake Pohjanmaan autokeskus ja Facebookissa M50 Motorsport. Salmela Driftin löytyy sitten Instagramista ja muualta. Fili Ikonen 78 pistettä, hyvät pisteet. Siellä juuri ennen sitä kolmosta vähän haparointia, sieltä varmasti rokotettiin paljonkin. Laitetaan Miska Salmela sitten matkaan. Miska! No nyt vielä ollaan matkassa. Tää lähtee keula puskemaan, että saa sen otettua haltuun. Ei oikein löydy nelonenkaan. Viitonen löytyy ja sitten kutonen, nyt kun ei pyörätä. Sieltä haetaan se minimivaatimus, eli pisteet. No joo, kyllä sieltä varmasti pisteet saadaan aikaan. Aika paljon oli hakemista tällä kertaa Salmelalle, että oli jo tulla heti hyppiä pikkusen ongelmia ja tällä nelosella kuitenkin jo tosi sisältä sitten. Mutta autobus on koko ajan sivuluisissa ja hallinnassa ja oli jo hyvän näköistä. Otetaan sinne Christian Vadi, Maisema, Tie Oy, Kuljetus Laaksonen Oy, Pirkanmaan, Raskashuolto Oy, Osberg, Rauman pienapupalvelu, Street Racers, Drift Team löytyy ja Salmelan Miskan pisteet. 45 pistettä ja eikös, kyllä sillä kaaviossa ollaan täällä. Toistaiseksi ollaan. Risu Vadi sitten seuraavaan. Ykkönen löytyy, kakkonen löytyy, sitten Risu lähtee kohti kolmosta. Se löytyy vähän, ehkä menee päältä koko auto, mutta ei se mitään, nelonen löytyy. Ja viitosella ollaan, hei. Vaadihan parataan, hienot vedot. Siellä, joten kyllä me voidaan odottaa parannusta ja kyllä tälleen minun silmään näkyy meillä oikein hyvälle tuomelle. Kyllä. Sillä varmastikin ollaan tällään kaaviossa. Mukana viimeinen mies lajittelemaan Tommi Rajala, Autohuolto K Ylönen, rikat edullisesti Ylönen.net, GD Transmission, lisäteho.fi, Satcars, vuokraajat ja TR Drift Team löytyy. Ja Christian Vari 77 pistettä ja kaavioon mennään. Ensimmäisellä vedolla oli nolla tätä. Hyvät pisteet ja pääsee jatkamaan matkaa. Rajalalla nolla pohjilla jo seinään. Nyt pitäisi sitten joku pisteet ottaa ja ykkönen löytyy. Sen jälkeen ehkä pieni korjaus, mutta ei se mitään. Kakkonen on kolmonen hyvä. Ja nelonen menee viivaa pitkin. Pikkusen taisi olla syvemmällä ja viitonen. Ei niin hyvin, mutta ei se mitään. Tommi ottaa pisteet ja lähtee kaavioon. Se oli vähimmäistavoite. Tulee hyvästikin pisteet, että vähän oli tuossa viimeisellä klipillä hakemista ja siellä taisi ykkös-kakkosklipillä. Ja hyvä yleisö, älkää karakko hirveen kauaksi pyörä. Katselen menemään ja varsinkin se, että saanko etupään pitämään sitten tuolla heti ekassa kurvissa, kun renkaat on tässä vaiheessa kuitenkin vähän viidenneksen etupäässä. Nyt tosiaan lähdetään ratkomaan 3-2, ketä pääsee 16 eteenpäin ja tästä eteenpäin ajetaan aina kaksi kuljettajaa radalla, joten actioni alkaa olemaan hyvä yleisö. Valmiina Liniini, Jarkko Jylähä ja Jace Miska Salmela. Jarkko ottaa hienon taulun. Kolmosen kohdilla Jarkko jatkaa linjaa, toivon, että Miska saadaan sieltä pois tieltä, kyllä. Miska sieltä pyöräyttää itsensä takaisin tänne neloselle ja näin siitä.
Näin siitä helposti saadaan Miskakin sinne maaliin. Mitäs Timo näki? No kyllä siinä Jarkko Juha jatkaa siitä, mihin jäi. Erittäin hyvää tarkkaa ajoa. Miskalla oli jo heti siellä Etryn jälkeen vähän ongelmia pientä oikeamista. Sitten oli samoitettussa kolme. Miska Salmella kärkeen, Jarkko Juha siitä. Siitä kolmosklipillä sisäklipin lentää selkeä neloselle ihan ohjaa vaikka siitä tulee siitä viitosenkin jättää ottamatta ja Otto niin sanotusti suvittelee helposti tästä. No katsotaan, mutta lähteekö jatkoon? Otetaan kuljettajat tonne keskelle. Mitäs Timo toiveta? No kyllä siinä Miskalla oli edessä tuossa kolmos sisäklipillä vähän ongelmia, ajoi liian sisältä sen ja sitten taas tuossa vitosella vähän jäi liian ulos, niin Jarkko seurasi siinä turvallisemmatko päässä. Jarkko siinä varmasti niin kuin ottikin, että ottaa varmuudella, ettei lähde ottamaan mitään riskejä. Tuomaristo sieltä kattelee, että miltä veto näytti ja me kuunnellaan, että saadaanko me meidän Motorolaan tietoja. Ja tästä Tuomaristo Top 16 vaiheeseen Jarkko Jylhä! Sitä ei tarvitse sen enempää varmastikaan perata. Meillä on jatkossa mahdollisuus, että mikäli haluamme ottaa tuomariston yhteyden, niin siellä on Tommilla mikrofonia kertoo sitten mikäli me tarvitaan lisätietoa, mutta tää nyt oli aika helppo Timon kanssa itsekin päätellä, eli aika selvä, tai todella selvä Jarkon voitto. Seuraava pari sitten, siellä jo valmiina, liiniin oikealla puolella BMW E36 Paulus Perkkiö, ja sitten Chasein vasemmalla vähän uudemmalla BMWllä Christian Buddy. Ja näin päästetään pojat liikenteeseen. Paulus Perkki lähtee heti isolla. Ja kyllä haluan Vadi olla lähellä. On siellä tarjolla kyllä heti. Heikkola on hyvä liikenteessä. Aika suorana tulee tuon kolmoselle. Ja sitten nelosella. Pari automissa on. Jäljessä näin ottaa sitten tuon sisälinja ja pääsee hyvin siihen lähelle. Ja sitten taas puolenvaihdossa jää pikkusen. Timo, mitä mieltä? Joo, siellä oli, Pauluksella oli ihan hyvä veto tuossa edellä ja Krisu lähti kyllä tosi aggressiivisesti heti tuohon Etyrin jälkeen kyljelle kiinni ja sai pidettyä siinä linjaa ihan hyvin. Pikkasen tuossa kutosklipillä olisi pari voinut olla syvemmällä, että ehkä sellainen suuri virhe, mitä Vadilta huomasi, oli siinä. Joo, Perkiöllä siinä edessä itse huomasin, että tuohon kolmoselle tuli aika suora lauta, ei missään nimessä siis suorana, mutta todella minimaalisella kulmalla ja varmasti siinä oli Vadilla myös vaikea olla sitten takana. Joo, se äkkiä lähtee siinä karkuun niin sanotusti se edellä ajava auto, jos se ei malta pitää riittävän kovaa kulmaa. Ja se on silloin myös edellä ajava virhe, eli tarkoitus on pysyä siinä jyrkässä sivuluisukulmassa. Tässä poikassa on vauhtia tässä karkuun. Ja sitten ollaan taas valmiina Vadi eteen, Perkkiö taakse, Vadi ottaa iso siitä Vadilla on hieno syvä linja. Viime kauden Pro 2 kuljettaja Perkkiö ajaa Chasein. Kyllä se oli todella hyvä veto kyllä puoli ja toisi. Että tosi tasainen pari, vaikka yleensä kun ajatellaan nämä vedot molemmin päin, niin tuomaristo pääsee heti tiukkaan paikkaan tässä top 3-2 alkuvaiheessa. Ja eiköhän me oteta sitten tämän vedon jälkeen otetaan tuomaristoon yhteys. Me ei Timon kanssa ihan suoraan löydetä tästä mitään päätöstä, jotenka Tommi, mikäli olet siellä valmiina, niin ota linja sieltä. Tommi kuuli, niin otetaan teiltä mielipide, minkä takia jompikumpi meni jatkoon ja näköjään siellä myöskin kädet pyörivät vielä tuomaristolla tälläkin hetkellä, jotenka ei ole selvä tämä pari, mutta koska emme ole ihan vierekkäin tässä torneissa, niin me odotellaan tuomariston päätös. Mitäs Timo?
Tuomaristo siellä miettii, tuomaristolla muistaakseni siellä on ihan videotarkastusmahdollisuus, siellä joku kuvaa vedot ja siikailee, kuinka se veto on mennyt. Se oli niinku kommentaattori Tolppanen sanoi, että molemmilla sellaisia pieniä virheitä, mitään suurempaa virhettä ei löytynyt tästä. Ja kyllä tämä pari menee uusinta, eli one more time. Pojat menee vaihtamaan renkaat ja lähtee uudestaan ajolleen.